Moikka ihanat ihmiset siellä. Täällä kuulkaa keskiviikko Tarja kotona. Täytyy jossain vaiheessa mennä katsomaan, onko postia. Mutta kotona ja hyviä uutisia. Ei ollut mitään. Luydin oli täysin semmonen kuin pitääkin. Ainoa mikä mulla on, niin noi ferritiiniarvot on 18 ja se alin hyväksytty on 13. Mutta nyt mä huomaan, että tuolla on jotain seittiä tuo, mutta milläs mä saan? Ottakaa. Mun on pakko pyyhkästä. Kun mä näin, että menee 3 tommosta täällä Elvis-taulusta. Mun täytyy ottaa ja katsoa, että onko tuo jotain tommosia muualla. Haha. Nonni, ette nähnyt edes naamaa. Tuolla oli 3 semmoista soiroa, jotain, mitä sitten ovatkaan. Jees. Niin ferritiiniarvot on semmoset, että niistä puhun nyt tuolla diabeteshoitajalla maanantaina. Että seurataan niitä, että viestiä siitä niin kuin tuolle omalääkärille, että seurataan niitä arvoja. Että jos ne on laskusuunnassa, niin sitten tehdään jotain. Hei, tää kun oli tuolla lavuaarissa. Mä muistan nyt silloin toissayönä jotakin sählänneeni tässä hämärässä tai jotain, niin mä oon sit vaan ottanut työllisti kaatunut tähän toi haarukka. Ja minä oon ottanut sen ja viskannut sen tonne lavuaariin. Hämärästi muistan. Eli ei täällä kukaan ole käynyt. Ei olisi voinutkaan, ei ole varavainta missään. Ja talkkari ei käy, niin kuin se kyllä soittaisi. Jos sen olisi pakko tulla kämppään, niin se hirauttaisi, että Okko kotona ja hän on tulossa käymään. Tehdään mehua. Olette tähän tiskipöydälle. No niin, sieltä näette tiskiharjan. Ja koska haluan olla tarkka, että huuhdotaan pullo, niin, huuhdottiin se ja nyt sitten mehua kannuu. Päärynä, ei kun vihreä omena. Vihreä omena. Täytyy mulla on tuo kyllä muki ja sieltä taitaa olla juotama. Mä heitän tän tonne pullakassiin. Kaadan kyllä nyt yhteen mukiin tosta. Täällä mä nyt taas on niin, että te ette näe. Mut juu, tämmöstä lääkärikatto samalla imusolmukkeet, ettei niissä ole mitään. Ja pernan, ettei ole suurentunut, kokeili. Ja kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Oli siis, mä en voi kun kehua Veritautien keskuksen poliklinikkaa Taussissa. Siis niin mahtava henkilökunta, aivan tajuttoman hyvä, ystävällisiä, kohtaavat ihmisen tosi ihanasti, ihana lääkäri, ei ollenkaan niin kuin semmoista, että minä olen vähän parempi kuin sinä, eli niin kuin todella ihana palvelu, on aivan niin kuin vau. Minä ostin, siellä oli Sorvan salen edessä oli siis tämmöisiä, siellä oli lihapiirakoita, sitten siellä oli nakkipiiloja, olisiko ollut Karjalan piirakkaa jonkinlaista, sitten oli kolmiomunkkia, kermamunkkia, joka oliko kolmiomainen, mulla on tossa, siellä on kermaa ja sitten mansikkahilloa nappi, ja sitten oli 3 eri viineriä. Yksi oli lakkaviineri ja se on terveysviineri. Se olisi ollut semmoinen, joka on niinku tosi hyvä syödä, koska terveellinen. Siellä oli sillä, että ne oli 2,5 euroa kappale ja 50. Ja minä otin sitten itselleni ton kolmiomunkin vaniljajutskalla ja sitten tämä on se, missä on kermavaahtoa ja pulloa. Ja mun kuskille mä otin sitten kaikkia niitä
makeita leivonnaisia, eli sen 5 erilaista, niin nappasin hälle sitten kotiin mussutettavaksi. Hyvä olo. Putos kivi sydämeltä. On niinku semmonen, että asiat on ok, ei hätää. Nyt on tosiaan keskiviikko vasta, pikku lauantai. Mä ostin itselleni sipsiä ja sit mulla on noin pullat. Ja yhden tehon hullukallon. Salessa oli tämmöset. Mä en tiedä, että menkö mä kylälle. Mä voisin tietysti vaikka perjantaina mennä tuolla palveluliikenteen autolla ja tulla takaisin. Saa nähdä mitä mä teen. Jotakin keksin tässä kumminkin. Että täytyisi tehdä lista. Mä en ollut mitään listaa tehnyt ostoksista. Että mitä mun pitää ostaa. Niin tietysti mä sitten en ostanut mitään järkevää. Mahdollisuus oli myös käydä sittarissa, mutta mä ajattelin, että en mä, kun mun kuski sanoi, että hän ei niin kuin tuu sisälle, että siellä on niin paljon ihmisiä, että ei ole hänen paikka. Mutta hän olisi kyllä odottanut ja mä ajattelin, että en rupea odotuttaan toista, niin että mä kierrän semmoisena kysymysmerkkinä sittarissa, Nokian sittarissa, niin sanoin, että mulle käy se Salekin, että mä käyn siellä ja ihan nyt näillä pärjään kyllä. Jeps. Tämmönen. Oho. Ravistellaan sitä, tuo jotain roskaa pohjalla. Mulla oli tässä kylmälaukussa oli nyt noin herkut. Joo. Nyt on hoidettu nämä jutut ja hyvä mieli. Ei ollut mitään hätää ja toi rautavarastot, että nyt sitä seurataan ja mä voisin nyt kyllä itsekin vähän katsoa, että mikä se oli, mistä sitä rautaa saa. Et jos yrittäisi vaikka vähän syödä rautaa, siis rautapitoisia juttuja. Sen mä tiedän, että noi tummanvihreät kasvikset, eli parsakaali, pinaatti, se on se kipparikallen jutska, niin semmoset. Jeps. Mä kattelin eilen ton Crystal Addictin TikTok-liveä ja menin sieltä sitten varaamaan itselleni vaaleanpunasta opaliittia, siitä tehdyn siilin. Ja katsotaan, jos jotain muuta sieltä vielä löytyy tässä, kun Hanne pitää noita livejä. Niin tässä, että mitä siellä on. Mä just yritän jotain tämmöisiä pikkusia hahmoja, noita tollasia. Niin se oli kyllä semmonen, mihin ihastuin. Siellä oli myös samaa materiaalia. Sitten semmonen hiiri, jolla oli rahasäkki selässä ja se on niinku semmonen onnen rahasäkki. Eli vähän niinku mietin siinä kyllä, että pitäisikö mun ostaa sekin. Koska se rahasäkki oli niinku semmonen onnea tuottava. Ja ennen kuin sanot mitään, oottakaa. Ennen kuin sanot mitään, niin nämä onnea tuottavat jutut, nehän on uskon juttuja, eli ei ne oikeasti mitään onnea tuota, sitä vaan haluu uskoa semmoiseen. Mulla on paprika chili, tuorejuusto ja se on eilaa ihan sillä, että mä tiedän, että tää on parasta. Et siellä oli kyllä niitä Rainbow taisi olla, mutta siis mä en niinku niitä halua, kun mulla on huonoja kokemuksia näistä halvemmista. Tänään tällainen. Jeps. Hei. Mä pistän pakettiin, mä rupeen mähkiin noita mun sipsejä. Ja juomana mehu. Ja me palataan. Terve.
Keskiviikko Tarja täällä edelleen. Kello on jotain 5 käy. Katsotaan nyt vielä vaikka uudelleen. Näin siirrämme hiirimaton hiirineen ja siellä on vihko alla, että saa kunnon. Siis jos on liian pehmeällä toi hiirimatto, niin mä en saa hiirtä toimia. Anteeksi, 5:30. Mä tein aiemmin yhden lihapiirakan ja noihin on niin valtavia, niin siitä jäi palanen, se on kaapissa. En tiedä, että pitäisikö ne pakastaa ne 2 niin kuin erikseen, mutta pullaa en ole vielä syönyt. Oli maha tosi täynnä, kun tein sen lihapiirakan. Sen jälkeen laskettelin sitä tuossa jonkun aikaa ja kattelin videoita ja nyt niin kuin näkyy toi 3 surkeata yötä. Viime yönä en nukkunut ennen kuin aamusta, tunnin tai 2. Olisin saanut ajaakin, mutta just sanoin, että en mä uskalla lähteä ajaan, että kun mulla on niin huonoja öitä takana. Ja olisi varmaan ollut kyllä tosi kivaa, mutta parempi sillain, että ei tule mitään. Mä vedin sitä e-juomaa siinä, kun mä menin sinne lääkäriin. Mä olin ihan ok. Ja sitten kun tulin kotiin, niin oli sitten nälkä ja mussutin ja sitten tuli niin kuin, että maha liian täynnä. Laskettelin sitä sitten ja mietin, että mä lähden kävelylle. Sitten tuli semmoinen, että ei, mä en kykene, mä en pysty niin kuin tekemään yhtään mitään. Että voi kun mä saisin nukuttua päiväunet, mutta kun mä en saa. Kun se uni ei vaan tuu, vaikka olisi kuinka väsynyt. Mä pistin tuosta Disneyltä Piiat-elokuvan pyöriin. Rotusortojuttua, tai siis 50-luvun tummaihoisten, kun he toimi piikoina ihmisille ja just tätä rotuerottelua, ei saa käyttää samaa vessaa ja kaikkea tämmöistä, niin siihen perustuva. Ja mä oon sen nähnyt aiemminkin, mutta mä en muistanut sitä, niin kuin, että mitä siinä on. Mutta jotenkin niin kuin tuli semmoisia, että joo, tää on tuttu. Mutta oli kiva katsoa. Ja jotenkin toi elokuvan tuijottaminen ja tuossa pötköttäminen niin auttoi tähän kamalaan oloon. Haukututtaa edelleen. Mutta mä luulen, että mä pääsen tällä nyt tonne iltaan asti johonkin 7-8 ja sitten mä nappaan iltalääkkeet ja katsotaan miten uni tulee. Ja mä oon tossa tehnyt, mä löysin Vintedistä nyt 2, yhden hajuveden ja yhden sitten ton vartalosprayn. Se oli Calvin Kleinin vartalospray. Mä näytän sitten kun se tulee ja sitten toi DKNYn eli Donna Karan New York Be Delicious Fresh Blossom tuoksun. Sain siitä kans suosituksen, niin sen tilasin. Se oli 9 €. Sitten siihen tulee se pikkuinen lisämaksu ja se asiakasturva ja sitten postikulut, jotka on nykyään, jos otat kotiin, niin 20 senttiä enemmän kuin automaattiin, mutta otan todellakin kotiin. Niin mä katoin, että mitä millilitroja sitä on tehty. Se on kuulemma 50 millinen ja se pienempi on 30 millinen. Mä sain sen todella halvalla. Et mä en tiedä, onko sitä paljon edes niin kuin käytetty. Se näyttää tosi täydeltä. Niin mulle on tulossa semmonen tuoksu, jota on tosiaan kehuttu, että se on raikas ja kukkainen ja se kuulostaa hyvältä. Myös sitten se Calvin Kleinin, se on semmoinen vihreä, en muista joku musk, niin pitäisi olla myös semmoinen, jota voi suihkuttaa hiuksiin ja iholle ja sen sain, olisiko se ollut 10. Mä kattelin, että siitä oli tarjouksia tehty 3 kappaletta, kun nykyään sinne tulee semmoinen, että on suosittu, että 3 on tehnyt tarjouksia. Kyllä mä nyt 10 siitä maksan, kun sekin oli netissä näkyi jonkun 30 oleva. Niin ne tilasin nyt Vintedistä. Sitten tein pienen temutilauksen
josta unohtui sitten noi panssarilasit, koska ne oli niinku pudonnut sieltä, just ne lasit, niin oli pudonnut sinne, että loppu. Niin, ja tää oli nyt semmonen, siinä oli joku kampanja, minkä kautta mä niitä katoin niitä juttuja, niin tohon ei pystynyt lisään tohon tilaukseen. Mä teen sitten loppukuusta toisen tilauksen, johon mä lisään, niin, laitan panssarilasia ja katsotaan mitä mä siihen sitten keksin, just tommosia käyttöjuttuja. Mutta täällä yritän selviytyä. Bebe oli saanut tosiaan rotarokotteen suun kautta, toi pienin lapsenlaps, ja siitä on nyt pikkusen ollut sitten itkusuutta, mutta toivottavasti ei pitkään, eikä siis mitään ihan hirveätä, mutta just niin kuin vähän enemmän kuin normisti. Jep. Nyt mä ajattelin, että mä katon YouTubea tosta, mutta toi teki niin hyvää toi elokuvan tuijottaminen, just se, että mä lepäsin tossa, kun mä makasin kyljelläni ja mulla oli nää rillit, ettei niinku haittaa, jos vaikka vähän painaa. Eihän tossa nyt kuitenkaan nää väänny mitenkään nää sangat, mutta kun mulla on tossa paremmissa laseissa niin ohuet sangat, mä en halua, että tulee mitään niihin, niin nää oli nyt. Mut juu, nyt on niinku paljon parempi olo, kun on jotenkin levännyt. Haukututtaa. Kamalaa. Mutta ei mitään, mä oon nyt saanut 2 tuoksua tilattua. Toi varmaan menee toi Victoria's Secret eteenpäin kans. Se on pikkusen semmonen, että ei ihan jotenkin niin kuin liian, en mä tiedä mikä siinä. Siis mä oon tänne suihkuttanut iholle, niin sit mä oon täällä, joo mä haistan sen näin. Ei paha, mutta jotenkin semmonen, että ei niin kuin mun juttu. Mä toivon, että noi 2 nyt olisi semmosia, mitä mä tilasin. Ja sit mulla on se yksi on se Kenson, joku sitä teistä suositteli, Kenson Flower, niin sitä on kattellut Vintedissä niin 23-25 € ja se on halvempi kuin esimerkiksi just Notinoltasta etsien, niin varmaan Vintedin kautta tilaan senkin. Joo, ja sitten joku kehu sitä Sabrina Carpenterin sitä vaaleanpunasta suklaalevyä, että se on hyvä, niin sitä katon jossain vaiheessa. Tämmöisiä on täällä miettinyt ja siis niin kuin tosi hyvä mieli siitä, että toi terveysjuttu selkisi nyt. Vähän kattonut, missä on rautaa, pavut ja esimerkiksi just sokeriherneessä on rautaa kanssa. Siinä on myös C-vitamiinia, niin se on kesällä hyvä. Ja kun sen voi syödä periaatteessa kuorineen, jos nyt en ole harrastanut semmoista ikinä, mutta katsotaan. Ja sitten vatussa on, vadelmassa on rautaa ja onhan mulla toi maksamakkara. Siis tiedättekö, mulla on se maksamakkara tuo kaapissa, kun se on se pitkä, niin mä aina katkaisen sen kahtia. Ja mähän on syönyt siitä osaa silloin, kun mä ostin. Mutta kun mulla täällä päässä on se, että se on aavistus löysempää kuin normaalisti. Se pysyy ihan siivuna, mutta kun se on pehmeämpää kuin normaalisti, niin mun pää huutaa, että mä en voi syödä sitä. Mulla on ruisleipää tuossa sulamassa tai sulaneena. Ja mä en tiedä, että meneekö kauanko toi maksamakkara nyt on tuo ollut, että meneekö se pian niin kuin roskiin. Mä oon ihan pimeä oikeesti. Ei voi olla niin kuin näin tyhmä ihminen. Siis niin kuin täällä päässä on tommonen blokki. Mut nyt ei olekaan siis nälkäin. Tänään ei tarvitse ainoa jos mä jotain, niin mulla on noita sipsiä ja sitä tuorejuustoa, jos tekee mieli suolasta. Sitten mulla on tuonne se kolmio, mikä lienee, ja sitten kolmio munkki, jos tekee mieli makeeta.
Mulla on jätskieviä, niitä tuutteja pakkasessa. Ei mulla ole täällä mitään hätää. Päätin tosiaan, että nyt mä otan ja tilaan sen yhden hajuveden, kun mä löysin tuolta Vintedistä tosi halvalla ja sitten kattelin sitä Calvin Kleinia, että joo, mitenkä olisi, tilaanko, ja ei, kyllä mä sitten myöhemmin jotain muuta löydän, mutta sitten mä ajattelin, että kyllä mä nyt tilaan, jos kuulostaa siltä, että voisi olla mun juttu. Niin tilasin. Ja sitten kun ajattelee, että se tulee kotiin, niin se on kyllä tosi edullinen silloin. Kun se tulee sillä 4,20 €, niin sillä kotiin asti, niin kylläpä. Mutta joo, tämä viikko on ollut vähän semmonen jännittävä ja mä toivoisin nyt toivon kovasti, että ensi yönä nukun kuin tukki ja tasaan tätä univajetta. Todennäköisesti nukun, koska nyt on niinku nämä asiat toisin. Mulla on verho kiinni, niin täällä on vähän hämärämpää. Mä en nyt jaksa avata. Mä oon vaan ollut. Ja mä ajattelinkin, että miten mä selviän, kun 2 aikaan niin kun 2 jälkeen. Ihan siis semmonen järkyttävä olo, että ei niin kun saa mitään aikaiseksi. Enkä mä lähde nyt kyllä käveleenkään. Mä niin kun nyt halua rassata itteeni yhtään enempää, kun on kerran tämmönen tässä takana, unettomuus. Ja toi on siis, tuosta juteltiinkin autossa justiin, että kun univaje on ihan sama kuin ajaisit kännissä, siis se voi olla ihan yhtä niin kuin vakava tila, kun ajaisit kännissä, jossa ajelet autoa univajeisena. Ei pysty olemaan niin skarppi kuin kuuluisi ja huomaa sen ihan tässä kotona. Siis mulla saattaa olla, että mä oon näin ja mä mietin, että mä teen jonkun jutun. Sit mä tuijotan tyhmänä näitä mun lappuja ja lippuja ja näitä. Ja mietin, että mikä se oli, mikä mun piti tehdä. Siis ihan pelkästään tässä istuessa katoo ajatus. Ei hyvänen aika. Ihan kauhea. Mutta hei, me ollaan huhtikuun puolesvälissä. Se on 15. päivä. Vähän hienoa. Ja mä oon tosiaan nyt laittanut noille, kelle pitää ilmoittaa, että mitä sanottiin lääkärissä, niin on laittanut viestit, pistin jo päivällä. Ja semmonen, jes, hyvä, ei ollut mitään. Mielipisteelle meen. Joskus toukokuun puolen välin paikkeilla. Ei kun 19. toukokuuta. Ja sinne sitten ja katsotaan sitä ryhmää mulle. Jep. Toi työkkäri vähän niin kuin toivo, kun mullahan oli se työttömän terveystarkastus, jossa sitten toi terveyskeskuslääkäri niin kuin meinasi sitä, että kun Kela ei ole hyväksynyt sitä sairauspäivärahaa, niin ei sitä kannata niin kuin yrittääkään sieltä. Lausunnossaan meinasi ja sitten kuitenkin, että en ole työkykyinen just tämän nuppini kanssa. Niin toi työkkäri meinasi sitten, että olisiko tuo mielipisteellä ollut lääkäriä, joka pystyisi sitten jelppimään, mutta ei. Se on mentävä sitten ihan vaan normilääkärille, jos haluaa jotain lausuntoa tuosta nupista, mutta kun mulla on noita aiempia lausuntoja Psykampolin, siis niin kuin ihan psykiatrilta, niin eikä ne ole kelvannut Kelalle, niin vähän itse olen antanut periksi jo, että eikö me voitaisiin antaa olla ton, että mä en miksi me haetaan yhä uudelleen, kun se ei mene läpi, että annetaan olla näin, että minä haen tiettyjä työpaikkoja kuukaudessa ja mennään tällä mikä on, niin eteenpäin ja katsotaan sitten. Siis että annetaan ajan kulua. En tiedä. 58 täyttää rouva tänä keväänä ja kuinka kauan mä oon sairastanut masennusta, niin oho.
Kyllä mä varmaan 20 vuotta on sairastanut. Jees. Mutta mulle tuli viesti, mä katon sen ja me palataan vielä. Moi. Tällaista ollaan eilisillä hiuksilla ja eilisillä meikeillä ja mulla oli huono yö. Siis vielä joskus 1:30 aikaan katoin kelloa, kun kävin keittiössä ja sit mulla pyöri video, kun uni ei tullut. En tiedä, jossain vaiheessa mä oon nyt sit kyllä sammunut. Että johonkin tonne pikkutunneille on mennyt ja sit puolen päivän aikaa heräsin, että ei mitään niinku hyvää yöunta takana. Ei kiva. Mä en ymmärrä. Ehkä mä nyt liikaa odotin sitä, että mä saan unta. Niin se näkyi sit heti tässä. Eli siis tänään torstai. Niin se näkyi heti tuossa viime yössä. Mutta mä täällä räjähtäneenä jatkan vaan tätä torstai-viettoa ihan tällainen. Niin kuin, nyt mennään vaan tyhjäkäynnillä eteenpäin ja katsotaan, josko se tästä sitten jossain vaiheessa virkistyisi. 1:30 on kello. Jep. Ei mitenkään loisto-olo, mutta huoli on pois ja näin, mutta mä jatkan näillä. Mä pistän pakettiin, mä kiitän. Mä en muista, onko mä kiitellyt kanavan jäseniä Nina, Päivi, Laura, Kirsi, kiitos. Kiitos jokaiselle tilaajalle siellä. Kiitos kommenteista, viesteistä, te olette ihania. Kiitos myötäelämisestä. Ja Tuulasia kirjoittikin, että kun mä tunnun hänelle ihan ystävältä, niin kyllä te, jotka siellä tosi paljon kommentoitte, niin ystäviä ootte mulle kyllä. Siellä on, nyt ei tule kaikkia sanottu, älkää nyt sit kukaan ottako ittenne, mutta just Tuula ja Maarit ja Nata ja Raija ja Ritva on laittanut mulle sähköpostia ja siis teitä on paljon siellä. Teitä on paljon, jäi sanomattakin ja mä en rupea nyt kaiveleen täältä muististani Marja-Liisa. No niin, anna nyt olla kaivelematta, mutta kyllä te tiedätte, kun te kirjoittelette mulle ja Laura, niin kiitos, te tunnutte kyllä yhtä lailla ystäviltä ja on kiva kuulla teidän kuulumisia mutta nyt mä toivottelen teille ihanaa loppuviikkoa, viikonloppu on edessä, yes, ja mä palaan kun mä oon taas vähän niin kuin virkeämpi. Jos mä nyt yrittäisin tänään olla miettimättä sitä, mä ehkä eilen mietin liikaa sitä, että nyt mä saan ehkä unen. Tai jotenkin, niin se blokkasi tuolla sitten kaikki. Mutta katsotaan, miten tänään käy. Kiitos kun ootte siellä. Te ootte ihania. Iso hali jokaiselle.